Hyvää yötä ja tervetuloa Yökyöpelin matkaan mukaan. Tänään onkin sitten lauantain sunnuntain välinen yö ja se on 27. päivä marraskuuta. Sunnuntain puolelle ollaan siirrytty ja kello on tällä hetkellä 2:30 pinnassa tuossa. Hetki sitten loppui Batman, jota jäin katselemaan telkkarista, kun olen näitä niin sanottuja insomnia-potilaita, unettomuudesta kärsiviä henkilöitä, niin välillä sitten menee yöt silleen, että unilääkkeestä huolimatta ei aina mennä tulla unta, niin sitten tulee kupsattua ja valvottua sitten odotellessa unen saapumista. Joten saatte olla kiitollisia, joilla unenlahjat silleen toimii nätisti. Mullakin on toiminut nuorempana ja aikaisemmin oikein hyvin. Yleensä on nukkunut paikassa kuin paikassa, niin ei ole tarvinnut hirveästi unta hakea, mutta nyt on sitten viimeisinä vuosina ollut unettomuusongelmaa ihan enemmänkin. Niin toi Batman Forever loppui äsken telikusta ja silmät sillittää, ei niinku väsytä ollenkaan, niin ajattelinpa tässä, että laitapa hetkeksi aikaa liven päälle ja katsotaan mitä tästä tulee. Mä tuossa päiväseltään mä oon semmoinen piirrettyjen, niin kuin sanotaanko aikuisemmalle väestölle, ja tietysti ihan lasten piirrettyjenkin ystävä, mutta erityisesti aikuisille piirrettyjen ystävä, kuten esimerkiksi tämän. Että tämä on tietysti, tämähän on, mä en tiedä mikä koo tässä nyt on sitten, katsotaan näkyykö tässä. Onko, missään tässä mahtaa lukea se, minkä ikäisiltä on kielletty. Eipä näytä ottavan silmään. Tämä nyt varmasti on, koska tässä on räiskintää ja väkivaltaisiakin kohtauksia, että ei tämä varmaan. En kyllä äkkipäätään nyt tästä löydä kyllä mutta veikkaisin, että tämä on varmaan jotakin K12 kamaa ehkä. Mutta siis selkeästihän tässä on niinku kohderyhmänä ei ole vaan teini-ikäinen porukka, vaan kyllä tämä on ihan tehty. Siis tässä on semmoisia kokonaisia jaksoja, mistä niinku aikuinen hoksii heti, että tässä on mietitty enemmänkin aikuisen logiikalla ja tehty aikuisille. Esimerkiksi tänään katsoin tästä Clone Warsin kolmannesta kaudesta, niin hetkinen, monesko se oli nyt sitten, se oli kolmas levy, että en nyt osaa sitten sanoa, että mitkä sarjanumerot oli, mutta sen verran pelottavaa settiä oli, että ajattelin että huhhuh, että jos minuakin oikeasti jänskätti, niin saatika sitten lapsukaiset, jos tätä siis katsoo. Tämä on yksi näitä mun lempparipiirrosjuttuja, mitä kattelin. Kappas, Antti tuli paikalle. Terve Antti. Mites on ilta mennyt? Pistäpä jonkunlainen ajatuksen tynkä siitä, että olitko säkin tuossa Batmania katsomassa äsken vai? Vai etkä sä nyt vaan ole yöllä töissä tai muuten kovaan kyöpelöitset. Joo, mutta mulla sattui silleen, että mä joskus vuosia sitten ihan sattumoisin. Mulla oli aamulla aikaa kotona, niin mulla oli sitten telkkari auki ja siellä tuli lasten aamuohjelmaa.
niin siellä tuli tätä Clone Warsia. Mä nyt enää muista, että pyörittikö sitä maikkari vai mikä sitä pyöritti silloin joskus. Jonkun yhden kauden verran vissinkin. Ja mä tykästyin, että se oli hyvin tehty. Että ihan kolahti ihan aikuisellekin. Ja sitten sen jälkeen on sitä seurannutkin kovasti. Ja okei, Antilta tulee vastaus. Vapaa ilta, muuten vaan hereillä. Vaimo töissä, me ollaan koirien kanssa kotona. Okei, kiva. Mukavat on vapaata välillä ja varsinkin viikonvaihteessa, niin sehän on tosi, tosi mukavaa. Ilmeisesti popcornia ja telkkaria ja saunomista ja tolleja varmaankin sitä harrastelet siellä. Niin mulla oli jossain vaiheessa, että kun nykyisin, niin kuin kaikki tiedämme, niin televisio-ohjelmia ja leffoja ja kaikkea voi striimailla, niin mulla oli sitten, nyt en muista, oliko Netflix vai Disney Plussa vai mikähän se, kun mä oon vähän kokeillut vähän kaikkia, että mulla on, että voin paljastaa tässä, että mä oon tehnyt sille, että kun näiltä eri firmoilta tulee kampiksia, esimerkiksi, että katso kuukausi vaikkapa muutama euro hinta ja näin, niin mä oon niitä kamppisten kautta mennyt sit sille, että mä oon kattonut hyvin erilaisia striimikanavia. Niin nyt en suoraan sanottuna muista, että oliko Disney Plus vai Netflix tai joku muu HBO tai joku, kun missä nimittäin oli nämä kaikki Clone Warsit oli vedetty sinne katsottavaksi, niin minähän niitä onnestas oikeana. Kattelin kaikki läpi. Se oli ihan mukava. Sitten kun pitää pikkusta taukoa, niin eihän niitä enää muista millään. Kun näitäkin on tehty ihan hurjan monta kautta, niin ei, kun pidät vuoden taukoa, niin ei niitä enää muista, mitä kaikkea tapahtui eri kausina ja niin edelleen. Sitten se on vähän niin kuin melkein uudesta alusta uuden äärellä aloittaisi, kun kattelee. Niin mäkin olen itse asiassa tämän kolmannen kauden joskus muinoin kattonut. Ja mä en ole varmaan pari vuoteen, tai on pari vuotta, jossa mun hyllyssä seisonut, niin kaivelinpa esille. Ja johan oltiin jännä äärellä. Osan jaksojen äärellä muisti, että ai joo, tässä oli tämmöisiä käänteitä, mutta sitten oli paljon jaksoja, mistä ei muistanut kerrassaan mitään. Okei, Antti vastaa futista ja Gran Turismoa pleikkarilla. Niin, nythän tosiaankin, oliko se TV2:lla, niin on melkein koko päivän tullut jalkapalloa, joka on tälle antiurheilijalle ihan suurien välttelyiden paikka, ettei vahingossakaan vaan eksy niille kanaville, missä urheilua tulee. Joo. Mutta ihan varmasti urheiluystäville, ja jos jalkapalloa tykkäät katsoa, niin tosi mukava juttu, että ei ole sellaista lempi katsomista sitten telkkarissa. Älä naura, kuule, minä olen kuullut kunnon antiurheilija, joka ei muuten merkitse sitä, ettenkö itse liikkuisi. Monethan niin kuin heti nostaa sormen pystyyn, että jaa, sä oot niitä miehiä, et liiku ollenkaan. Sitten, eihän se sitä tarkoita, vaan mä en yksinkertaisesti, mua vaan niin kuin ei kiinnosta urheilukisat. On siellä sitten jalkapalloa tai jääkiekkoa tai mitä tahansa, hiihtoa tai mäkihyppyä. Niin ei kerrassaan, ei kiinnosta. Mutta kyllä mä sitten esimerkiksi, mulla on tuommoista itse henkilökohtaisesti, en harrasta mitään niin kuin urheilua sillä, että lähdenpä punttisalille tai tämmöistä, vaan mutta mulla on semmoista hyötyliikuntaa. Mä hirveän paljon pyöräilen, tosi kesällä pyöräilen ihan älyttömän paljon. Ja talviaikaankin en ole vielä aloittanut pussin kautta ollenkaan. Mä ihan pyörällä tai kävelen liikun joka paikka. Että sitten on pakko, kun nythän meillä vielä täällä meidän leveysasteella tällä hetkelläkään ainakaan täällä, missä minä asun, ei ole kuin -2 astetta näyttää olevan pakkasta ja lunta ei ole juuri nimeksikään. Tai oikeastaan ei ole lunta ollenkaan. Pienen pieni huuru maassa, jos sitäkään. Niin vielä pystyy kulkemaan pyörällä ihan hyvin tai kävellen. Mutta kun mulla on aika paha
semmoinen hankala luonteinen astma, ja varsinkin vielä se on sitten, mulla on vielä semmoinen erityinen pakkasalttius astmassa, niin heti kun se nousee tuohon 10 asteen pintaan vähän niin kuin pikkusen enempikin, niin sanotaan, että 10 astetta mulla on semmoinen, että kun alkaa pakkanen niin pyörii siinä 10 ja sen päälle, niin mulla ottaa niin hirveästi henkeen, että sitten on pakko kyllä ruveta liikkumaan sitten bussin kanssa. Mä oon ihan urheiluhullu, onnittelut. Mä en. Mutta näin on ihmiset erilaisia, ei mitään. Olen muuten joskus karaokeissa, jota harrastan, niin olen laulanut, musta on tullut urheiluhullu ja tunnettu biisin jälkeen, että tuli vähän valeheltua, mutta tämmöistä se ompi, umpilampi. Joo, tänään tai siis eilen, nythän on vuorokausi vaihtunut, ollaan sunnuntain puolella, mutta eilen lauantaina nukuin tosi pitkään, ajattelin, että mä niin kuin ihan oikeasti nukun, kun ei ole mikään pakko mihinkään nousta, eikä mitään velvoitetta mihinkään, kun on lauantai, niin nukkua posoittelin tuohon iltapäivään, mitähän se olisi ollut 1 ehkä, kun mä heräsin ja sitten siinä venyttelin, vanuttelin, kuuntelin radiota vielä varmaan tunterosen verran punkassa ja siitä pikkuhiljaa sitten lähti aamu käyntiin ja tänään mä oon tehnyt semmoisen ihmeen, että on tehnyt ihan itselleni ruokaa, ei mitään eineksiä ja suoraan mikroon vaan ihan ruokaa silleen, semmoista helppoa, simppeliä. Mä en ole koskaan mikään kokki kolmonen ollutkaan, eikä musta sellaista tulekaan, mutta tommoisia yksinkertaisia, että marinoitua kanaa, niin paistinpannussa kypsensin ja sitten spagettia lämmittelin ja niistä tein semmoisen kivan sörstelin, mitä nyt tässä jonkun päivää sitten syökäsee, että semmoista värkkäämistä. Siinä se sitten meneekin töhöttäessä, kun ei ole mikään kokki kolmonen ja kun en ole mikään kätevä käsistä, niin että niille naisille, jotka ovat sanoneet, että he etsivät semmoista miestä, joka on kätevä käsistä, että voi sitten värkätä yhteys toista yhteisessä kodissa, niin on todennut, että mä oon sitten väärä henkilö, että mulle ei kerrassa ole annettu kädentaitoa. Enemmän semmoinen filosofi. Mä kyllä kirjoitan ja puhun ja on sosiaalinen ja toimin ja sillä tavalla, mutta joku lampunvaihto vielä nyt menee, mutta eipä sitten naula, jos pitäisi seinään laittaa, se menee varmaan vinoon, kun ei ole sellaista taitoa kerrassaan ollenkaan. Siinä suhteessa on omena pudonnut erittäin kauas puusta, että isäni oli hyvin kätevä käsistä. Hän oli kerrassaan ihan, jos olisi aikanaan hänellä ollut mahdollisuuksia kouluja käydä, niin varmaan joku neropatti olisi kyllä tänne. Hänellä on semmoinen sisäinen taju, niin kuin miten asiat menee ja miten niitä laitellaan ja tehdään, mutta ei mulla ole kerrassa, ei se vasara pysy, niin ei pysy käsissä. Pitää lähteä joskus laulamaan. Joo, ihan totta, pitäisi lähteä. Mulla on semmoinen krooninen ongelma, että ei taho olla oikein laulukavereita, että mäkin olen nyt nykyisin mäkin olen nykyisin työkyvyttömyyseläkkeellä, että mulla on ollut hyvin pitkä, erittäin vaikea, paha masennus, minkä kanssa on tapeillut todella pitkään ja kauan, ja on ollut ihan erittäin hyviä hoitoja ja tepsiviäkin hoitoja ja sillä tavalla ollut. Ja viime kesänä menin sitten psykiatrin luona käymään, että mä oon ollut hyvin monta vuotta, ensin oli monta vuotta sairaslomalla ja sitten
Sitten sen jälkeen olin kuntoutustuella erittäin monta vuotta, niin menin sitten käymään niin kuin arviokäynnillä, että anottaisiin lisää sitä kuntoutustukea, niin olin vähän yllättynyt, kun lääkäri sanoi, että miten jos haittaisikin sulle eläkettä. Käytiin pitkä perusteellinen keskustelu aiheesta ja sitten sanoin, että no laita rasti ruutu, että katsotaan miten äijän käy. Ja olin aika yllättynyt, kun 3 viikkoa siitä, kun oli lääkärissä käynyt, niin tuli päätös, että on hyväksytty eläkeanomus. Kun olen kohtalotovereita tavannut, siis keskivaikeiden ja vaikeiden masennusten kanssa tappelevia, mulla on tämä vaikea masennus ollut vaivana tässä monta vuotta, niin joka on semmoista vähän niin kuin aaltoilevana näyttää menevän, että välillä on semmoisia parempia hetkiä, mutta sitten kun se lyö niin kuin pohjaan, niin ei pysty tekemään oikein mitään. Niin sitten kun on kohtalotovereita samassa tilanteessa olevia kuin tavannut, niin on saattanut olla, että ne on 4, 5, 6 kertaa hakeneet työkyvyttömyyseläkettä eikä saa. Ja mullekin lääkäri sanoi, että varaudu siihen, että hylky tulee, että ne hylkää tosi paljon niitä nykyisin. Niin olin todella yllättynyt, kun meni ekalla läpi. Ja todella tyytyväinen, että meni läpi, että ei kuntoisuus ole semmoinen, että pystyisi näillä hapilla kyllä menemään siinä suhteessa. Mutta että mulla on silleen nyt sitten aikaa, että mun yhtenä harrastuksena on tässä, on oikeastaan tämä masennuksen pudotessa, niin mähän romahdin henkisesti tuossa vuosia sitten oikein rajusti, niin sen myötä löytänyt koko karaoke. Ennen sitä mä en ole laulunut karaoke ollenkaan, että mulle se karaoke laulaminen on semmoista vähän niin kuin terapiaa samalla. Ja niin vähän se ongelma on, että kun mä käyn yleensä viikolla laulamassa sen takia, koska sillä oikeasti pääsee laulamaan. Mua se oheistoiminta ei kiinnosta pätkääkään, se viinan läträäminen ja semmoinen höpöytys siellä, vaan se lauluhomma. Ja tietysti on kiva ihmisten kanssa jutella ja kiva, jos on kivaa, mutta se viinahomma mua ei kiinnosta yhtään. Niin mä en viitti suoraan sanottuna viikonloppuisin maksaa siitä, että mä näen ihan kun mä menen kaupungille tuonne ulos kävelemään, niin kännikalo jää ihan ilmaiseksi, mutta piti siitä maksella. Ja sitä paitsi viikonloppuna, jos menee laulaan karaokea, niin siellä on 2-3 tunnin jonot, niin ei ihan innosta lähteä. Me käyn sen takia viikolla. Niin viikolla sitten iltaisin, kun yleensä karaokepaikat aukeekin vasta tuossa iltasella myöhempään, niin ei tahossahan oikein kavereita laulamaan. Niin se on vähän semmoista yksinäistä puuhaa, että aina silloin tällöin tietysti sillä joku sitten tuppautuu seuraa ja ihan mukavia karaoke-tuttavuuksiakin on tullut siellä, mutta kyllä sitten jos kivempi lähteä sillä jonkun kaveriporukan kanssa, mutta näillä nyt mennään. Okei, täällä on Antilta tullut, katsotaas. Jos sä vaan kestät mun metallipiisejä, no kyllä mä ne kestän, eihän sinä sen kun vaan vedät metallia siellä. Jos karaoke meinaa mennä ja rupeaa nirsoilemaan, että mitä musiikkia haluaa kuunnella, niin siitä kannattaa olla menemättä. Siellä kuulee hyvin erilaista musiikkia. Itse en metallimusiikkia tykkää, mutta metallissakin on hirveän monenlaista. Ja jos joku vetää sen joskus jonkun metalli, niin se on hänen asiansa. Jos haluat metallia laulaa, niin siitä vaan. Mäkin sairastan masennusta, mutta mulle se työnteko on sellainen henkireikä. No näinpä. Näin. Tässäkin on niin hirveän erilaista. Erilaisia ihmiset on. Mä saatan sen olusen sinä ottaa. No niin, ihan jees. Minäkään en ole mikään absolutisti. Hyvin vähän alkoholia juon ylipäätään, mutta en mä absolutisti ole. Että jos joku haluaa ottaa, niin siitä vaan. Että sanon suoraan, että mä en sellaista ryyppäämispäätöstä
politiikkaa mä en niin kuin ymmärrä. Jos joku haluaa ryypätä, niin ryypätköön, se on hänen asiansa, mutta se, mä en itse henkilökohtaisesti vaan ymmärrä niin kuin sitä tolokkupoosmeininkiä, mutta jos joku olusen kaksi tai useammankin ottaa tai jotain muuta, niin siitä vaan. Joo, mutta tuosta tosiaan masennushommastakin, sinnekin on ihmiset hyvin hirveän erilaisia, ja sitten se tietysti riippuu vähän, että minkälainen se masennushommakin on. Että mullakin, kun mulla oli ihan semmoinen henkinen romahtaminen, että mä niinku kertalaakista tavallaan pamahin niinku ihan täysin kyvyttömään kuntoon. Ihan kerrassaan, ei viittisi edes muistella niitä aikoja, se oli niin katastrofaalista. Niin sieltä sitten semmoinen, mä oon vähän sitä verrannut, että kun mullahan on semmoinen traumaperäinen masennushommeli, että itsestä riippumattomasta syystä tuli niin paljon tavaraa, kaikenlaista tavaraa päälle. Mä oon sitä kuvannut joskus, että vähän niin kuin, että jos olisit talossa, niin sulla sitä talosta ensin kaatuu seinät päälle, sitten tulee katto niskaan ja sitten vielä putoo pohjakin pois, että sulla on niin kuin sitä tavaraa todella päällä. Et niin kuin pysty liikkumaan siellä, etkä tiedä edes, että mitä rojua pitäisi ottaa päältä pois, että pystyy edes hengittämään, niin mä oon niin kuin semmoista tilanteesta lähtenyt niin kuin liikkeelle. Ja sieltä se kipuaminen on aika hidasta hommaa ylöspäin. Että mäkin olen monta kertaa tuulettanut jo, että nyt tästä lähetään ja nyt tämä tästä menee, niin sitten on pamahettu takaisin niin kuin lähtötilanteeseen. Että en enää ei uskalla hirveästi tuuletella, jos menee vähän niin kuin sillä lailla paremmin, kun saattaa sitten yhtäkkiä tulla sieltä, mutta mulla on taas just toisinpäin, että jos mut olisi laitettu tässä niin kuin tosi rankan sairastamisen keskellä, että pannaanpa terapeuttisesti töihin, niin ei kerrassaan, ei jos se olisi vielä huonompaan kuntoon, kun ei voimia semmoiseen normaali arjen pyörittämiseenkään kunnolla. Että mä oon jo tosi iloinen siitä, kun mä oon pystynyt nyt tässä viimeisen vuoden ajan on sillä lailla niin palautunut, että on pystynyt kokkailemaan ruokaa itse. Et mulla oli pitkään se, että ihan tuommoisia edellä kuvattuja, ihan aivan toista perusjuttuakin, niin ei tullut ei kerrassaan mitään. Että lähtötilanteeseen nähden hyvin on päästy ylöspäin, mutta kyllä maaliin on niin paljon matkaa, että on enemmän kuin tyytyväinen siihen, että pääsee eläkkeelle, että voi niin kuin kaikessa rauhassa niin kuin olla ja toipua ja sillä tavalla, että ja niinhän se lääkäri muuten sanoikin, että joillakin ihmisillä, kun se stressi helpottuu niin eläkkeen myötä, niin se saattaa niin kuin se tilanne sitten, kun sisäinen stressi jotenkin pääsee laukeamaan sitten paremmin vielä, niin se voi niin kuin sitä helpottaa sitä tilannetta kummasti. Mutta tämmöinen, että eläkeläishuruuko elämää tässä niin kuin opetellaan sitten. Että tämmöisiä. Käytkö sä Antti muuten miten usein itse laulamassa? Että mä oon yrittänyt sille, että mä oon, jos vaan on rahaa, tietysti kun mulla on hirveän pieni eläke on, niin jos vaan rahaa tilanne antaa myöten, niin mä oon yrittänyt sille, että jos kerran viikossa. Kerran viikossa, aina se nyt ei onnistu silleen, että olen yrittänyt tavallaan, että niin kuin 4 kertaa kuukaudessa kävisi, että olen vähän naurannut sitä, että siinä missä toiset eläkeläiset juoksee pingossa, niin mä käyn sitten laulamassa karaokea. Joo, enpä ole aikoihin käynyt, joo. Mä ymmärrän kyllä, kun töissä kun käy, niin ei siinä ole niin kuin hirveästi aikaa enää lähteä. Ja sitten omana vapaa-aikana, kun sullakin on perhettä on ja muuta haastetta siinä, niin siinä ei ole välttämättä sitten hirveästi aikaakaan. Mä oon tietysti, kun itse on perheetön, niin ihan suorastaan niin kuin tarvii sitä semmoista sosiaalista verkostoa ympäriltä, että
kun mullakaan sitä sosiaalista verkostoa ei nykyisin hirveästi ole. Että mullahan mä en rupea julkisesti ruotimaan ollenkaan niitä. Mä käyn terapeuttien sitä varten, kenen kanssa mä ruodin näitä masennukseen liittyviä syitä ja seurauksia. Mutta sen verran voin avata siltä osin ikkunaa, että mulla parissa vuodessa kuoli 10 ystävää ympäriltä. 10. Ja hyvin monet niistä oli paljon nuorempia kuin minä itse. Niin eli mulla on vähän niin kuin ystäväpankki tyhjä, niin siinä aika yhtäkkiä silleen, että ystäviä isolla yllä eipä juuri enää siihen sitten kovin montaa jäänyt. Ja nekin harvat, ketä on nyt elossa ystävistä siis isolla yllä, niin ovat työelämässä mukana ja sitten siellä työn ympyröissä niin kiinni, että ymmärrän, eivät jaksa. Niin se minä itsekin, kun olin työympyrössä mukana, niin monesti oli niin katki poikki puhki, että ei kerrassaan vaan jaksanut enää työn jälkeen paljon karaokea ja mitään muutakaan. Se on paljon, niin on, se on todella paljon, että se oli ihan siis täysin katastrofaalista, että kun väkeä, niin kuin, siis kerta kaikkiaan vaan ihan niin kuin se joku luutalla kassu yhtäkkiä, että mulla niin kuin sosiaalinen verkosto, tavallaan se lähiverkosto niin kuin tipahti yhtäkkiä niin kuin matalaksi. Että se oli kyllä hurja tilanne siinä, todella ihan muutamassa vuodessa meni ja pari oli vielä semmoista, että menivät tosi äkkiä. Eräälläkin henkilöllä valitteli oloa puolisolleen ja puoliso sanoi, että mitä sä hänelle valittelet, että käy lääkärissä. Ja hän kävi lääkärissä ja todettiin, että oli niin pitkälle levinnyt syöpä, että suoraan saattohoitoon. Ja kukaan ei arvannut, että hän lähtee niin nopeasti, että miten se meni, se oli, kun se sai sen lääkäriltä sen syöpädiagnoosin, niin siitä viikko, niin hän oli kylmäkaapissa. Se oli niin levinnyt niin, ja se oli niin aggressiivinen, että hän meni viikossa. Ja että mäkin sain siitä tietää sillä tavalla, että olin kahvilassa istuin ja nappasin ihan siitä sitten paikallisen lehden ja lehteä, kun selailin, niin silmiin sattui kuolin ilmoitus. Siinä ei montaa kuolin ilmoitusta ole, niin katoinpa vaan nimet siitä, niin oho, mä en yleensä kuolin ilmoituksia juurikaan selaile, niin siinä oli niin vaan muutama kuoli-ilmoitus, ja se tuli sillä tavalla niin kuin nopeasti katsottua vaan näin. Niin mä hetkinen, täällä on tuttu nimi. Ja syntymäaika täsmäis. Ja omaisten nimet täsmä, ei hyvänä aika, ei tämä voi olla totta. Ja enkehannut soittaa sille leskelle. Mä ajattelin, että jos tämä on joku samaan niminen, niin vähän pikkusen oloa soitella. Niin soitin sitten yhteiselle tutullemme. Ja hän sitten sanoi, että ihan totta se on, että hän ihan todella nopeasti nukkui pois. Ja mä sitten sen lesken kanssa myöhemmin, kun juttelin hän sitten, kun mä sitten sanoin, että olisi ollut vaan kiva, että kun olisi tiennyt, että tilanne on tämä, että olisi voinut käydä vielä hyvästelemässä, mutta hän sanoi, että kun eihän sitä kukaan arvannut, että menee niin äkkiä. Niin mulla oli tämmöisiä, ja näitä oli, tämä ei ollut ainut tämmöinen, että yhtäkkiä kuukahti vaan niin kuin. Niin pikkusen rajua voi miettiä siitä, että kun jos oma ystäväpiiri yhtäkkiä haravoidaan niin kuin sillä, että sen mä ymmärrän, että jos alat olla 70, 80, niin siinä se potentiaali alkaa olla jo aika suuri, että siitä lähtee niin kuin samaa ikäluokkaa rupeaa niin kuin harvenemaan, mutta
Mäkin olin siinä vaiheessa, kun näitä rupesi tulemaan, niin mä olin vielä alle 50, ja nämä oli reippaasti alle 50, ja suuri osa näistä, jotka kuoli. Niin pikkusen otti koville. Sitten kun se oli sama tietysti, kun oli sitten kaikkea muuta tapahtui samaan aikaan, että tämä ei ole suinkaan ainut niin kuin syy. Mutta keskeisesti tietysti tilanteeseen vaikuttavaa, että kun yhtäkkiä sosiaalinen verkosto harvenee ihan mahdottomasti, niin onhan se on vaikea juttu. Kun kyllähän hyvän päivän tuttuja voi olla vaikka kuinka paljon. Mullakin puhelinmuisti, jossa varmaan lähemmäksi 1000 ihmisen tiedot ympäri Suomea, kun mäkin olen kiertänyt 16 paikkakuntaa nuorempana miehenä, niin kiertänyt ympäri Suomea läpi, mutta joo. Mutta sitten ne joista tulee niinku ystäviä isolla y:llä, niin se onkin tietysti kokonaan sitten toinen juttu, että tuttujahan saa helposti, mutta ystävyyssuhteet on sitten, ne on todella arvokkaita ja sanoisin suorastaan niin kuin taivaan lahjoja, että jostakin tuttavuudesta syntyy ystävyys. Ja nyt kun niitä ystäviä harvenee siitä, niin se on rankka juttu kyllä. Jep. Tämmöisiä, mutta nyt on tämmöinen uudenlainen elämäntilanne, että kyllähän tämä silleen, että mulla jos olisi vielä ollut 13 vuotta, ei kun hetkinen, me oltaisiin nyt täytyy ihan miettiä. Nyt täytyy ihan laskea hetkinen, 13 vuotta olisi mulla vielä niin kuin vanhuuseläkkeelle matkaa. Joo, kyllä, 13 vuotta. Niin kuin tavallaan kesken taivalta sitten katkee vähän niin kuin tälleen tämä homma, niin on vähän sopeutumista. Mutta sitten toisaalta mä oon ajatellut, että tietysti tämä tilanne on semmoinen, että tämä on ihan ok. Siis hyväksyn, siis että kun ei toistaiseksi niin kuin työnteosta, että jos pitäisi koko päivä toimista tai edes puolipäivästä niin kuin jotakin hommaa niin kuin silleen hoidella, ei sitä taho oikein tulla sillä lailla oikein mitään, kun se on välillä on niin hirvittävän uupunut, että ei kukaan työnantaja se nyt ottaa töihin, että kun kaveri on tuulella käypä, että tänään jaksaa ja huomenna ei. Mutta sitten mä oon toisaalta niinku ajatellut, että ei tässä kauhean montaa vuosikymmentä tarvitse taaksepäin mennä, kun tuonne 60 vai 70-luvulla vielä, niin normaali eläkeikähän oli 50 kieppeille. Et siinä suhteessa niin mä oon niinku tavallaan, että jos vertaa niihin aikakausiin, josta nyt ei kauhean kauan kuitenkaan kovin hirveitä vuosikymmeniä taaksepäin, niin siinä suhteessa on sitten tavallaan niin kuin ikään kuin normieläkeläinen siinä mielessä, vaikka minä kuulun siihen joukkoon, jolla on eläkeikiä pidennetty ja syntymäaika on tietysti jo sellainen, että on syntynyt sellaisen aikakauteen, että ei enää 50-vuotiaana ole jääty eläkkeelle, vaan se on reilusti pitempi. Ja sitten vielä, oliko se Matti Vanhasen vai kenenkään hallitus, niin mä oon ollut, joka nosti niitä eläkeikiä, niin minäkin kuulun siihen nostoporukkaan ja sitten kuulun vielä siihen, jolta vanhuuseläkkeen määrää höylättiin vielä pienemmäksi, että
tämmöistä. Mutta uudenlainen elämäntilanne se on. Itse kukainenkin voi kuvitella sitä, että jos yhtäkkiä kesken kaiken niin kuin katkaistaan sillä, että laitetaan niin kuin eläkkeelle, niin se ei ole vaan sitä, että olet oloneuvoksena, vaan sinähän niin kuin koko yhteiskunnallinen status muuttuu. Siis kaikki niin kuin muuttuu, ihan kaikki. Että siinä kun menee meet vaikka lääkäriin, niin kun ne katsoo lääkäreitä, että jaha, eläkeläinen, niin pannaan heti niin kuin tiettyyn statukseen. Tai kun mulla tuli eläkepäätös, niin eipä mennyt kauankaan, kun Kelalta tuli postia, että olkaa ystävällinen, tarkistakaa eläkeläisen etuudet. Että se on niin kuin sillä tavalla semmoinen iso juttu. Veijo nuori eläkeläinen. Joo, näin. Näinpä näin, joo. Mutta hyvä näin, että meillä on kuitenkin, tämä on niin kuin hyvinvointiyhteiskunnan tämmöinen merkki, että tämmöinenkin on mahdollista, että on hirveätä ajatella, että on semmoisia maita, missä sosiaaliturva ei ole tällaista kuin Suomessa on, ja tämmöinen niin kuin eläkelaitosjärjestelmät ja muut, niin voi hyvä ne aikat sitten, kun ihmisillä oikeasti, kun ihmiset sairastuu vakavasti fyysisesti tai psyykkisesti, niin ei ole minkäänlaista turvaa. Jos ei ole omaa perhettä, tai vaikka olisikin, niin jos oma perhe on joko köyhä tai jostain syystä ei ole kovin innostunut auttamaan, niin siinäpähän olet sitten yksin. Ja sittenhän niitä syntyy näitä ikäviä loukkuja, että ihmiset joutuu sitten myymään itseään tai hairahtuvat rikollisille poluille tai jotain vastaavaa. Että siinä mielessä saa olla kyllä onnellinen, että Suomessa tämä järjestelmä on sillain niin kuin hyvä. Sillain niin kuin hyvä. Joo. Mutta ennen kuin lähden tässä yrittämään unta palloon, niin mulla on semmoinen, että kun olen tunnustavainen kristitty, niin mä yleensä joko aamulla tai illalla tai sekä että, niin tavalla tai toisella operoin Raamatun kanssa tai luen jonkun hengellisen kirjan tai jotain teologista kirjoista vastaavaa, että pysyn niin kuin tietyllä tavalla siinä niin kuin kristillisyyden ytimessä, Kristuksen viitaliepessä kiinni. Ja ajattelinpa tässä nyt sitten, mä oon nykyään jotain siltä väliltä. Siis miltä väliltä? Nyt en ymmärtänyt. Siis eläkeläisen ja työläisen väliltä vai kristityn ja jonkun muun väliltä? Vai voitko darkendaa? Veijo nuori eläkeläinen ei. Ei pingoiltaan ymmärtänyt. Mutta mä tosiaan, niin tässä on yksi tämmöinen päivän tunnussana. Tämä on vanha, mutta samaa sanaahan tämä pitää sisällään kuin vaikkapa tämä vuotinen. Niin ajattelin tässä tehdä semmoisen tunnustava kristitty kautta jotain muuta. Okei, joo. Niin nyt Veijo nuori eläkeläinenkin ymmärsi. Niin ajattelin ottaa tästä peukkupaikan ja pitää siitä lyhyen, huom lyhyen hartauden. Emme uuvuta tässä ketään. Voisin senkin tehdä, mutta en tee. Otetaan täältä nyt ihan summa mutikassa tuosta ja tuo kohta. No niin, otetaan se sivu auki. Noin. Okei, täältä tuli Efesolaiskirjeen 3. luku jakeesta 20 jakeeseen 21. Ja tämä kuuluu näin. Jumalalle, joka meissä vaikuttavalla voimallaan kykenee tekemään monin verroin enemmän kuin osaamme pyytää tai edes ajatella.
Olkoon ylistys seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa. Näin siis pyhä apostoli Paavali, Efesolaiskirjan 3. luku. Eli tämä on ylistyslauselma, koska tämä alkaa sanalla Jumalalle ja sitten päättyy olkoon ylistys seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sitten tähän väliin, tämä ylistyslauselman väliin sijoittuu sitten tämmöinen, niin kuin Paavalin tapa on, joku pieni opetuksellinen pointti. Ja tässä sanotaan, että joka meissä vaikuttavalla voimallaan kykenee tekemään monin verroin enemmän kuin osaamme pyytää tai ajatella. Juuri näin. Nythän me kuvitellaan, multa on hirveän monista, mutta tuolla karaoke-reissuillakin, niin aina silloin tällöin, kun multa on kysytty, että mikä sä oot miehiesi, niin aina ei viitti ruveta selittämään, ja sen takia mä esiinnynkin siellä usein ihan pelkällä nimimerkillä, että en omalla nimelläni edes laula, että kun sielläkin liikkuu niin kaikenlaista porukkaa, niin hyvät kuin pahatkin mielessä. Mutta sitten joskus, kun on silleen semmoinen, sanotaanko luottamus syntynyt, että on oppinut vähän pikkuisen, ehkä useamman kuin yhden kerran nähnyt ihmistä vähän tietämään, niin sitten on saattanut paljastaa, että mikä olen miehiäni. Ja on syntynyt ihan jänniä keskusteluja, kun ovat kuulleet, että on teologiaa opiskellut, niin sitten on ollut aika erikoisia tilanteita kyllä karaokeissa sitten syntynyt. Ihmisillä on paljon kysymyksiä ja hyviä keskusteluja joskus syntynyt. Semmoisia niin kuin pakottomasti syntyneitä erittäin hyviä keskusteluja. Niin yksi semmoinen kysymys, mikä aika monesti nousee, kun semmoinen samantapainen kysymys, mitä tuo Hector on joskus tehnyt semmoisen biisin, jota aina silloin tällöin kuulet ihmiset laulaa. Mä en sen kappaleen nimeä muista, mutta siinä biisissä sanotaan, että onko nukahtanut Jumala. Ja sitten siinä annetaan niin kuin ymmärtää, että kun täällä nyt tapahtuu elämässä ja maailmassa kaikenlaista, että onko niin kuin Jumala jättänyt tavallaan pallon pyörimään ja lähtenyt iltapäiväkahville. Niin näinhän ei ole. Näin ei ole. Paavali tässä juuri nimenomaan sanoo, että Jumala pystyy tekemään monin verran enemmän kuin me edes osataan pyytää. Että mulle itselleni pelkästään se, että jos on vaikka täysi kuu, kun mä katson yöllä taivaalle ja näen siellä kirkkaan kuun möllöttämässä, tai joskus silloin harvoin, kun sattuu kohdalleen, että on semmoinen pimeämpi pätkä, missä ei valot häiritse, niin näkee vähän taivaallekin, ja jos se vielä pilviä on, niin näkee tähti taivasta. Niin itsessään niin kuin se jo on mulle semmoinen suuri niin kuin osoitus siitä, että Jumala pitää kaiken tätä jatkuvasti tätä yllä, tätä järjestelmää. Ja ylipäätään vuoden kierto, että kun meillä on kevät, kesä, syksy, talvi, niin edelleen. Ja sitten meillä tällä maapallolla on hyvin erilaisia ilmanaloja, niin kuin me maantiedon tunneilta ehkä muistamme peruskouluajoilta, subtrooppiset ja trooppiset ilmastot ja tätä rataa. Ja sitten meillä on joka ikinen ilta, jos televisiosta katsomme säätiedotuksia, me nähdään siellä, kuinka meteorologi kertoo, kuinka matalapaineet ja korkeapaineet liikkuu ja tuulet pyörii sieltä ja täältä ja saavat aikaan sitä ja tätä. Niin sehän on erittäin hieno säädetty järjestelmä. Todella siis mikään siellä ei pyöri niin kuin sattumalta, vaan se kaikki niin kuin vaikuttaa kaikkeen ja on
erittäin pikkutarkasti säädetty järjestelmä. Puhumattakaan sitten, että kun isossa kuvassa katsotaan vaikka tuonne taivaan avaruuksiin ja tätä meidän omaa galaksiamme tai näitä lähiplaneettoja tässä, niin jokaisella maapallon lisäksi jokaisella planeetalla on omat kuunsa. Suurimmalla, aika monilla planeetoilla on vielä jopa useita kuita, joillekin saattaa olla jopa kymmeniä kuita, jotka pyörii sen planeettansa ympärillä. Niin kaikki tämä toimii siis harmonisesti. Tuolla on netti täynnä väärällään. YouTube samoin on täynnä sellaisia animaatioita, missä näkee nämä eri planeettojen kiertoradat ja sitten niiden kuitten, kunkin planeetan kuitten kiertoradat. Niin kaikki tämä toimii niin kuin just eikä melkein. Eli Jumala aktiivisesti pitää kaikkea tätä niin kuin tarkasti yllä. Eli Jumala ei ole lähtenyt iltapäiväkahville eikä ole jättänyt tätä hommaa niin kuin silleen. Ja mulla itselläni on niin paljon kokemuksia siitä, kuinka siis Jumalan yksityiskohtainen, aivan siis pikkutarkka ohjaus toimii. Ihan tästä lähiajoilta on sellaisia kokemuksia, että kuinka siis Jumala on nähnyt mun ajatukset. Että mä oon ihan ajatellut jotakin asiaa. Enkä sanonut, enkä kertonut kenellekään. Ja aivan käsittämättömällä tavalla. Siis ei mitenkään sattumalta. On asiat toteutunut. Niin tämä Hector, jos näet tämän, niin olet väärässä. Jumala ei ole lähtenyt iltapäiväkahville, vaan Hector, voin vakuuttaa, että Jumala sinunkin elämäsi hyvin tarkkaan seuraa. Ja aivan erityisen tarkasti hän seuraa sitten vielä omiaan. Raamattu vakuuttaa meille, että Jumala erityisesti niin kuin vanhurskauden polkuja seuraa erittäin tarkkaan, ihan aivan pieniä yksityiskohtia myöten. Mutta tässä Efesolaiskirjan 3. luvun kohdassa jae 20-21 Paavali siis sanoo, että Jumala meissä vaikuttavalla voimallaan, siis jokaisessa kristityssä uskovaisessa vaikuttaa Jumalan pyhän hengen voima. Ja tietysti se pyhä, jos me ruokimme, käymme siis, olemme aktiivisia seurakunnassa, luemme Jumalan sanaa, rukoilemme, olemme seurakunnan yhteydessä ja tätä rataa, niin silloin me niinku ruokimme sitä, siis annamme Jumalan pyhälle hengelle polttoainetta. Mutta jos me emme toimi näin, niin kyllä se loitottuminen lähtee, siitä ei pääse niin kuin mihinkään, että loitollehan sitä sitten joutuu. Mutta että siis kristityssä, tunnustavassa kristityssä uskovaisessa vaikuttaa siis tämä merkillinen, tämä sama, täsmälleen sama voima, joka Kristuksen herätti kuolleista silloin ensimmäisenä pääsiäisenä, tämä Jumalan pyhän hengen voima, ja tässä sanotaan, että Jumala voi siis tällä voimallaan, hän kykenee tekemään monin verran enemmän kuin me osataan edes pyytää tai ajatella. Tämäkin on kova sana siis, tai pehmeä sana, mutta sillä siis big thing, että Jumala voi enemmän kuin me osataan ajatellakaan niin tehdä. Ja mulla on tosiaan lähiajoista, mä en viti tässä sitä julkisesti kertoo ainakaan vielä, kun mulla on tietyssä asiassa prosessi kesken ja koen, että siihen prosessiin Jumala on ihan selkeästi antanut niin käsittämättömän vastauksen, että se ei selity millään, ei kerrassaan millään sattumoilla eikä millään muillakaan. Et voin kyllä sanoa todellakin, että Jumala niin kuin voi sillä Jumalan hengen voimallaan tehdä monin verran enemmän kuin me osataan edes ajatella, puhumattakaan pyytää. Ja sitten on jännä, että tässä nimenomaan kiitetään Jumalaa tässä kohdassa. Olko ylistys seurakunnassa, siis Jumala toimii seurakunnan keskellä
ja Kristuksessa Jeesuksessa. Siis yksittäisiä kristittyjä ei voi olla. Minäkin olen tämän paikkakunnan, missä asun, kaduilla tavannut veljiä, sisaria, jotka on tämmöisiä yksinäisiä susia, jotka en epäile ollenkaan heidän niin kuin kristittynä olemistaan ja suhdettaan Herraan, mutta ei Jumala ole meitä niin kuin yksinäiseksi tarkoittanut, vaan seurakunnan yhteyteen. Ja Paavali juuri tästä sanoikin, että olkoon ylistys seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa. Että seurakuntahan on Kristuksen ruumis. Nyt jos joku on yksinäinen kristitty ja seikkailee siellä sun täällä, eikä löydä kotiansa oikein niin kuin mistään, niin sitten ei voi muuta kuin sanoa, että etsivä löytää, että sitten ei muuta kuin etsimään se hengellinen koti jostakin. Mutta että jos kauan yksin seikkailee, niin kyllä se siinä käy niin kuin puulle, joka on semmoinen hehkuva puu. Ja se hehkuu ja voi jopa liekehtiä niin kauan kuin se on nuotiossa, mutta vieppä se sitä nuotiosta sivuun, niin ei se siinä kauan, se aikansa hehkuu ja sitten se sammuu pois ja kylmenee. Näin käy kristityllekin, jos ei seurakunnan ympyrössä sitten niin kuin käy. Eli siinä suhteessa tämä Paavalin ylistyslauselma Jumalalle olkoon ylistys seurakunnassa, koska se on Kristuksen ruumis. Ja siinä seurakunnassa, siinä orgaanisessa elävässä organismissa Jumala toimii. Ja Kristuksessa Jeesuksessa hän on pelastuksen päämies. Tämmöinen iltahartaus ihan spontaanisti tästä nopeasti nykästynyt. Tämä oli siis Efesolaiskirjan 3. luku ja 20 ja 21. Kiitos. Yritän ehkä saada toivon mukaan unta kuuppaan. Aikeeni on nimittäin aamulla lähteä kirkkoon, liturgiaan ja tältä pohjalta. Antti, otetaan lauluhommat tässä joku kerta ja lähdetään laulamaan, niin saat sinäkin revitellä sitä metallia sitten oikein. Voit vaikka laulaa tämän Moottorisahan kuuma, vai mikä se on se biisi. No hei hei, vitsi. Mutta siunasta kaikkia hyvää. Mä lopettelen tämän live nyt tähän ja koitan tosiaan kallistaa päätä vähän tuonne unten maille. Hei hei. Nyt kun vielä tietäisi, mistä tämä loppuu, tämä lähetys. Tuolta vissi. Moi.